No joo, katsotaanpa taas tätä rakettitykkiä. Rakettitykki on tästä, se ampuu tuohon. Ja siellä on pikkusen sitä rakettikarkkia siellä putken päässä. Se on tukittu se putki. Sillä pienellä määrällä sitä rakettikarkkia siellä. Sitten se ajopanos ja sytytin. Katsotaanpa miten tässä käy. 3, 2, 1, liika. No joo, se meni läpi. Se meni täydellisesti läpi näistä. Mutta se näyttää, että se ei... Ainakin se ajopanos oli palannut hyvin. Mutta tämä meni suoraan näistä kaikista läpi. Oliko se sitten syttynyt palamaan vai ei, sitä on hyvin vaikea sanoa nyt tässä. Okei, lopetetaanpa se video.